Moikka! Heinuske täällä ja nyt olisi taas tarkoitus pelata Hunter Call of Valdia, jolla on Fernando... Mikä? No kaverit kesken tästä on tullut PPQ. Kartta. Ja nyt olisi tosiaan tarkoitus etsiä tai grindata Red Dead Diamondia ja yhtä tehtävääkin varten. Nyt käytän koiraa apuna. Etsi. Ja kellokin on tosiaan 7:09 aamusta tässä pelissä, niin niitä kyllä pitäisi olla jo juomassa. Mennäs vähän lujempaa, niin... Ne. Häh? Mediumi. Et oo peli tosissas. Et oo tosissas. Okei. No niin. Mitä? En mä halua kirjoittaa mitään. Ei hyvää päivää. Etsi. Aha, tuolla. Hardi. Mediumi. Hard ja mediumi. Siellä se olikin. Joo. Ja mikä siellä? 4. Ei hyvää päivää. Ihan oikeasti. Keuhko. Voi vittu. Okei. Mikäs tää keskiverä oli? Okei. Elikkä periaatteessa olisi voinut jättää vaan tähän näin. Koska sehän kuitenkin uppos. Mulderi. Missä? Mä en näe mitään. Ihan sama. No se oli naara, se menee alkaa urosta. Sillä on Hardi. 4. What? What the? Näin. Kaunis kuva. Siis täällä on 2 Hardia. Okei. Okei, ihan jepa. Ihan jees. No. Lata. Mikä vitu lauma? Anteeksi kielenkäyttö, mutta ihan niinku oikeesti. Mikä lauma? Oho! Wow! Toi oli hardcorea. Siis se... Mitä? Ihan saatana sinut naaraita! Siis... Ihan oikeesti! Ja nyt tässä on ihan pitu pinkki tää alue. No ei voi mitään. Ei voipi mitään sitten. Oho! Miksi sä oot täällä kaukaa? Peli. Taisi ollut no Silver. Joo. Katsotaan muita. Sitten.
Tossa on toi 1. 1. Jotenkin mä vaan pahoittelen nyt samaan niinku tälleen, että oho, nice! Suoraan niska. Aika hyvin. Niin tosiaan, että mä pahoittelen, jos mä niistelen tai tirskutan täällä. Mulla on vielä vähän, mä oon nyt ollut muutaman päivän flunssassa, niin nyt on jo parempi olo tälleen, mutta ärkää vielä tulee, niin pahoittelen siitä, jos mä vähän niistelen täällä välillä. Pahoittelen siitä. Me mennään takas tonne teltalle ja sit mennään kattoo vähän, kun mennään sitten toiseen suuntaan. Kun äsken mentiin tuon vasempaan, nyt mennään oikeaan suuntaan. Eikä tässä mennään eteenpäin, sit vaan kerrotaan oikealle. Joo. Aksisdeeri, okei. Okay. Koira, etsi. Kaho taas. Hetkinen, mikä on kelloaika? No vielä on aikaa. Mä mietin, että voitais kyllä käydä kohta puumajahdissakin. Ja vähän vaihdettaisiin eläimiä. Ja vielä hetken aikaa näitä retteerejä ja sitten jonka jälkeen sitten vähän puumia. Puuman metsästystä. Missä? Ai tuolla! Oi. Ootas nyt tähän semmonen temppu. Ei missio ole kiva inventoori. Saitti. Otetaan toi Argus tähän käyttöön. Voi tälleen zoomatakin. Joo. Arkkus pois ja laitetaan toi Hyperion nyt tohon tilalle. Ui, se 7 tippu tonne. Pistää toi. Ai vitsi. Tää on ihan piikkiä tää alue. Ja pitää sitten oikeesti vaan siirryä keskittyneen puumiin. Tossa on toi, oliko se 6? Kaho taas. Joo. Kyllä. Melkein. Ei nyt ihan lähellä 7 sarvia.
No niin, mä oon ihan kohta siinä 7 luona. Siellä se onkin. Ja Goldi. Ai että. Tuplakeuhko ja selkärankka. Nonni. Hyvä. Vielä on aikaa. Käy katso ton vielä. Niitä oli Parko ja Fernando, tää kartan nimi. Joo, lähde vaan siellä puumava karkuun. Oiskohan tuolla kettää juomassa? Jos ei, niin täytyy sitten vaihtaa kelloaika Jusille. Käykö se kelloaika puumilla, että joku jollain juo? Aha. Oliko se ilta hetki? Nyt mä käyn tarkistaa. Hetki pieni. Puuma. Parque come Fernando. Joo, ilta 9 keskiyöhön 12 asti. Niinku 0,00 on niinku juomassa. Niin mähän voisin yrittää tuota puumaa vaikka saada sitten. Elikkäs hetkinen. Otas toi tohon noin.
Halo? Noniin. Pahoittelen kun tässä kesti, kun piti käydä vessassa. Hetki pieni taas. Joudun säätää vielä. Pitäis olla jo 10. No ei tässä mikään kiire on, niin kot vaihaa kuskittaa kelloaikaa ja mennään hunttailemaan noita puumia. Rytkä Piiksissäkin voitais periaatteessa käydä kohta. Joo. Voi vittu, voitais kyllä käydä. Ritke Piiksissä. Laitetaan vaikka 10. No. Oho, joo, toi on hyvä. 2,5. Mitä? Mitä helvetti? Onks mukaan nojuisesti ottaa? Ei hyvää päivää. Mitä tää puhelin taas sekkoilee? Täytyy katsoa silleen, että jos vaikka tuon suunnilleen menisin. Joo, noin. Vaan käpsyttelee vaan tonne menemään. Just tulee puskia totta kai eteen. No, puu. Mitä ihmettä? Mitä mun netti on näin huono? Mä voin ehkä lopettaa, koska mun netti käy niin hitaalla, että joo, pitää varmaan käynnistää koko laite tai koko kone ja puhelin, että mitä ihmettä? Joo. Että joo, mä nyt lopetan. Heippa!